Moro ja tervetuloa taas uuteen True Crime Torstai-jaksoon. Mä oon Janne. Ja tuttuun tapaan, Marianne. Kiitos, kun katsotte näitä jaksoja. Kiitos, kun olette katsonut edellisiä jaksoja. Hei, laittakaa kanava tilaukseen, laittakaa tykkäyksiä, laittakaa kommentteja ja laittakaa jakoon videota, niin muutkin pääsee katsomaan näitä. Ja viime jaksossa me haastateltiin Villeä. Ja nyt me aletaan, hei, yritetään joka jaksoon saada jotain. Kyllä, halutaan ehdottomasti lisää säpinää vipinää jaksoihin. Kyllä. Haastateltavia, kuultavia ja tarinoita jaettavaksi. Kyllä, ja vähän inserttiä. Mä yritän tehdä niitä, laittaa sinne. Ja meillä oli semmoinen idea, että me tehdään jossain vaiheessa myös TikTok-live. Kyllä. Mariannen kanssa. Ja siitä sen sitten niin leikataan mukaan tähän, niin saatte niin nähdä sitäkin. Koska TikTok on rantautunut nuorison sekä meidän vanhempien keskuuteen. Kyllä. Ja se onkin tämän jakson aihe. Eli mua kiinnostaa ja moneen muukin kiinnostaa, että minkä vuoksi entiset rikolliset, entiset linnavenkulat ja trendaa niin sanotusti TikTokissa. Niin, vai onko nämä, että ne tulee mun tuohon niin For You-pagelle vai tuleeko ne sun myös? Tulee mullekin. Siis niitä saattaa olla joku yksi live-lähetys ja se pongahtaa sieltä tai yksi joku ikinä mitä tahansa. Ja sehän on, eikö se ole tällaisten varhaisnuorten teinien enemmänkin alusta alkuperäjään ollut? Kyllä. Niin se on, kyllä se on vähän silleen tietyllä tavalla huolestuttavaa, että hei, että antaako tämä vähän semmoista, niin kuin, että katsokaa elämää, mitä olen elänyt ja tämä on jännittävää, vaarallista ja tapahtumarikasta. Ja koska se voi, tavallaan mä ymmärrän, että sitä tehdään, jotkut tekee sitä ihan hyvästä halusta, että varoittaa nuoria ja niin edelleen. Siis sehän on tärkeää, mutta jotkut voi saada enemmän siitä semmoista, että hei, tämähän on kiinnostavaa. Tai että tässä on jotain säpinää, mitä mä kaipaan mun elämään. Ja rohkaiseeko se ehkä sitten niitä nuoria kokeilemaan ja tekemään jotain? Sitä mun piti just sanoa, että onko se glorifioivaa vai onko se ikään kuin ennaltaehkäisevää. Mm. Ja missä vaiheessa se raja menee siinä. Mm. Mä veikkaan, että on niin, että kaikilla alustoilla siis aina ollaan oltu kiinnostuneita. Kyllä. True crimeista. Ja nyt jos on vaan TikTokissa niin ikään kuin trendaavaa ja sitten varmaan 90% meistä, kun mä sanon, että mä luokittelen itsenikin sellaiseksi, joka siellä TikTokissa sitten puhuu näistä asioista sillä mielellä, että nuoret eivät seuraisi mun jälkiä mun rikollisessa polulla, vaan mieluummin seuraisi sitä, mitä mä teen nykyään ja tietäisi, että se on turhaa lähteä sille alalle ja varsinkin myös, että jos on sillä alalla, on myös mahdollisuus päästä pois. Mä haluan olla esimerkki. Kyllä. Siitä. Mutta se on varmaan niin kuin kaikissa muissa, että 90% meistä ikään kuin tekee sillä motivilla sitä. Mm. Sitten on varmaan jotkut, jotka haluaa pröystäillä ja näyttää. Kyllä, niitä on tullut nähtyä ja varsinkin just semmoisia, että mitkä puhuu tavallaan rikollisesta menneisyydestä, mutta sitten liveissä ollaan kuitenkin ihan pelti kiinni ja sekaisin ja silleen, että ei tässä mitään ja vähän silleen humpsista keikkaa. Kyllä se on vähän silleen, jos sä mietit, että sä oot TikTokon alusta kuitenkin, että sä oot siellä jo päihteissä, niin se ei, niin, se ei ole enää hyvän maun mukaista. Ei, ja eritoten kun sä sanoit tuossa alussa, että se on aluksi suunnattu nuorille, niin, skideille ja nuorille. Ja silloin on mun mielestä väärin antaa kuvaa heille, kun oot päihtyneenä tai kehuajalla rikoksilla tai sitten kehuajalla rahoilla, mitä oot tehnyt rikoksilla tämmöisillä. Voit toki kertoa niistä asioista. Kyllä. Ja sitten kertoa, että tuoda esille, mitä haittaa myös. Niissä on siinä elämässä, mutta ei niin, että esiintyy siellä päihtyneenä ja näyttää kun kaiken siistiä. Ei missään nimessä. Mutta minkähän vuoksi? Mä veikkaan, että se on sen vuoksi, että true crime vaan kiinnostaa. Niin se kiinnostaa ja ihmisiä kiehtoo ja just se, että kuulet ja näet jonkun suusta hänen kokemaansa ja kertomaansa, niin se kiehtoo ja kiinnostaa. Mm.
En siis voi itse väittää, etteikö kiinnostaisi. Kyllä mä kiinnostaa kuulla ja nähdä ja kuuntele mielelläni livejä ja tavallaan on ajan tasalla asioista. Koska ne on aina semmoista, niissä on aina jotain semmoista erikoista viehätystä. Mm. Ja mä mietin, että kuinka nopeasti itse asiassa tuli seuraajia. Mäkin kun mä laitoin TikTokia, mä en ole tehnyt paljon TikTokia, mä sen jotain videoita tehnyt ja sitten mainostin näitä podcasteja ja kaikkea, mutta 10 000 seuraajia tuli aika nopeasti. Kyllä se on se status kuule. Niin, tai sit on nuoria se, kiahtoo. Niin, niitä kiinnostaa, että mitä mä oon tehnyt elämässä. Jep. Ja ehkä mitä mä teen nykyään, toivottavasti kiinnostaa enemmän, mitä mä teen nykyään. Mutta kyllä siis varmaan aika nopeasti saa joku 100 000 seuraajaa, kyllä. Jos puhun näistä Instagram-aiheista. Mut se on kyllä niinku kiehtova alusta siinä mielessä, että siellä tieto menee tosi nopeasti. Ja vaikka sä et etsisi, tavallaan kun se kohdentaa yleisön hakujen mukaan, mutta sieltä voi yllättäen tupsatakin jollekin jotain uutta. Ja se ei ole sille, että sä aina välttämättä etsit, kun sitä tulee sun eteesi. Mm. Niin se on silleen, onko se hyvä vai huono? Joo. No sanotaan, että minkälaista true crime-sisältöä sua kiinnostaa siellä? Mulla vähän vaihtelee se, että mikä mua kiinnostaa. Totta kai mua kiinnostaa just, että mitä joku on joskus tehnyt ja millaisia ne on ollut ja kuulunut päihteitä, mitä rikoksia ja väkivaltarikoksia. Ja sitten on ulkomailla tapahtuvia myös aika paljon, mitä mä katson. Just, että mitä semmoisia ehkä mitään niin paljon Suomessa tapahtuu, mutta sit Suomessa kuitenkin tapahtuu yksittäisenä, niin niitä tapahtuu ulkomailla 10 kertaa enemmän. Mm. Tämmöisiä niin kuin tosi julmia ja raakoja tilanteita. Ja sitten tavallaan mietin se, että oikeasti, että kuinka sekaisin jonkun pitää. Tavallaan se ja sitten, joo, joskus mä ehkä otan sitä liikaankin selaan sieltä ja sitten mä huomaan, että hei, että niin kuin mulle alkaa koko syöte pelkästään näyttää pelkästään tätä tiettyä sisältöä, että nyt stoppaa Marianne, ei enää. Mut on se kyllä niin kuin, se on niin mielenkiintoinen maailma tavallaan, että kun sä mietit, mitä joku muu miettii, tekee asioita ja miten tuomiot tulee eri tavalla ulkomailla ja ketkä siitä päättää ja mikä on ollut motiivi mihinkin tekoon ja voi olla mustasukkaisuusdraamaa, voi olla taustapahoinpitelyä ja jotain ja sitten tavallaan joku yrittää selviytyä siitä pahuudesta ja listii sen pahan tekijän. Joo. Ja sitten se itsekin voi saada siitä tuomioon. Siis kaikkea mahdollista, mutta niin, kyllä se vaan kiahtoo. Mm-hmm. Me ollaan vähän semmoisia niin kuin ihmiset, että juorut ja kaikki kiinnostavaa pitää olla pieni Ulla Taalasmaa. Näin se on. Joo, sitten mä oon nähnyt tuossa just TikTok-alustalla paljon sitä, että jengi tulee ja menee, eli jotku on, niin kuin sanottu, ihan sekaisin siellä, mutta sittenhän ne bännätään aika nopeasti, jos ne livissä tekee jotain, mitä ei saisi tehdä. Ja mä veikkaan, että oikeasti on aika paljon huomionhakuisuutta. Mm. Ja toi on niin helppo, että sulla on, riittää, että sulla on älypuhelin, puhelin, joka jokaisella on tänään. Ja sitten, kyllä. Niin, sitten liittymä, jos on netti, tai sitten otat wifin kautta ja sitten vaan TikTok siihen ja niin kuin mä sanoin, siihen saa tosi paljon seuraajia. Sitten kun on 1000 seuraajaa, niin pääsee liveen. Ja kyllähän monet myös haluaa nähdä sellaista sekoilua, ja että toinen nolaa itsensä. Kyllä. Ja tämmöistä, niin kuin mä oon ollut siellä kanssa, että jotkut, joidenka on lusinut, tai sitten joista on kuullut linnasta, jotka on jo siellä ihan sekaisin, kun se pääsee siviiliin ja ottaa puhelimen käteen, ja sitten alkaa vaan tekee vaikka minkälaisia livejä, niin jengi katsoo sitä. Siinä mielessä, että ei ole totta siis, laittaako toi tollasta tonne liveen. Kyllä. Mut sanotaanko, että kyllä sielläkin niin kuin valitettavasti TikTokissakin on vähän kaiken näköisiä rikoksia esiintyy. Kyllä ja sitten myös käyttäjät, jotka kommentoivat sen. Mähän huomaan, että se on ihan törkeä niin, kommentti. Niin, no, mutta se tulee. Nyt onkin, ketä me olemme yllättyneet. Niin. Ja se on hauskaa luettavaa, mutta siinä on hauskaa, kun jengi ottaa monta eri käyttäjää. Niin siis ja sitten vaan sinne kommentoi ja kommentoi nimettömästi. Ja, mutta tähän me ollaan käsitelty aikaisemmassa jaksossa, kyllä. Että ne kommentit, ne antaa tulla. Mutta se on hauskaa, kuinka jengi myös laittaa energiaa siihen, tekee uusia tilejä, missä ei ole ollenkaan seuraajia tai ei tee mitään muuta sillä tilillä, kun menee sitten haukkuu jonkun toisen
kontenttiin. Jep. Joo. Varmaan mitä hurjempi kontentti, niin totta kai. Totta kai se kiehtoo ja kiinnostaa ja saa katselijoita. Joo, siellä on tosi paljon, jotka on TikTokissa siitä, jotka on, ovat lusineet, jotka on elänyt rikollista elämää. Mutta uskotko myös, että ikään kuin se vaihtoehto on olemassa, että on jengi, jotka esittää, että ne olisi tehnyt jotain rikoksia, että on lusimassa siksi, että saa sitä huomiota sieltä? Siis ehdottomasti niitä on. Ja sitten on niitä, jotka sanoo olevansa entisiä rikollisia ja nykyisessä elämäntilanteessa ei välttämättä ole entisiä rikollisia. Mm-hmm. Eli elämäntilanne jatkuu. Ja olihan siellä silloin yksikin se tapaus, joka teki hirmuisesti liveä ja oli vähän sekaisin oloinen välillä eri liveissä ja sitten yllättäen hän katosi aika epämääräisesti ja sitten todettiin, että hän on kuollut. Joo. Ja sitten ihmisiä kiehtoi ja kiinnosti se ihan hirveästi, koska tavallaan ex-rikollinen tittelillä ja sitten tapahtuu jotain tuommoista. Mm. Sitä enemmän ihmiset haluaa löytää jonkun uuden, joka tekee sitä sisältöä ja saa tietää lisää. Ja siis onhan se hiton kiehtovaa, mutta niin. Mm-hmm. Mutta hei, otetaan he tässä vaiheessa haastateltavaksi. Joku, kun me ollaan otettu, tai ollaan aloitettu. Haastateltavien ottaminen. Kyllä. Hyvä, että sä oot tässä, hei, kun mä takaisin ennen tässä. Kyllä, ei hätää. Niin, otetaan joku. Katsotaan, joo, ketä saadaan, jos me saadaan joku asiantuntija tähän, sitten myös joku ikään kuin trendaava, tai jolla on kymmeniä tuhansia tuolla seuraajia TikTokissa, joka on elänyt rikollista elämää. Saadaan kysyttyä häneltä, minkä vuoksi häntä seurataan ja minkälaista kontenttia hän tuottaa. Ja miksi? Joo, mennään siihen. Yes. Morjens Panu ja kiitos, että suostuit haastatteluun tähän mun ja Marianne True Crime torstai podcastiin. Sut tunnetaan tuossa TikTokissa nimellä Dippergat. Sä oot tehnyt aika paljon sisältöä sinne, etkö? Joo, olen tehnyt ja kiitos kutsusta haastatteluun ja mä oon tehnyt nyt 2 vuotta kohta puoli TikTokia ja jonkun verran siunautunut seuraajia sinne ja varmaan se reilu 1000 videota tehnyt tekemään. Paljon sulla on seuraajia? Mä menin sä heti. Kuinka paljon seuraajia? Vähän päälle 25 000. Okei. Okay. Mistä sä sait idean lähteä tekemään TikTokiin sisältöä? No ihan alkuun mä lähdin tekemään niitä tansseja. Eli mä olin just niinku raitistunut noista niinku päihteistä. Ja mä olin vaihtanut sen tavallaan niin kuin itsekseen tanssimiseen ja mä aloin sitten niitä vaan kuvaamaan videolle ja tekemään noita TikTokkeja niistä. Ja siinä heti alussa niin siellä oli tämä Kelmi Kelmerso eli Manuel Peresen edesmennyt. Ja tiedettiin toisemme, kun oltiin lusittu samaan aikaan ja Kelmi sitten laittoi yksityisviestiä, että sullakin on hirveän mielenkiintoinen tarina, että ala vaan rohkeasti kertomaan sitä. Niin, sitten siinä aloin kans sitten jakaa sitä mun tarinaa samalla. Huomasit sä nopeasti sen, että tuliko sulla enemmän seuraajia, kun sä kerroit sun kokemuksista ja niin kuin taustasta? Joo, mulla kyllä räjähti se siinä aika äkkiä, että mulla tuli se ensimmäinen 10 000 siinä ihan muutamassa päivässä sen jälkeen, kun mä aloin sitä purkaa sitä mun tarinaa enemmän, että ei siinä hirveän pitkään mennyt. Että mulla oli siinä se sellainen kissan korvahomma. Niin se ehkä antoi sellaisen säväyksen, että tuli sitten niitä seuraajia aika paljon yhtäkkiä. Mä haluaisin kysyä sellaista, että mehän ollaan molemmat lusittuja jopa samaan aikaakin. Ja kun sä pääsit vekeen, niin oliko toi digiloikka niin sanotusti, oliko se suuri? Eli
otit sä heti haltuun TikTokin, kun pääsit vekevään, ja oliko se vaikeeta? Eli mä vapauduin viimeiseltä tuomiolta 2019 koevapauteen. Eli siitä on kohta 4 vuotta. Ei kun ootos nyt. 2020 mä vapautin. Sori. Ja vuosi sen jälkeen mä aloin tekemään TikTokia. Oliko eli 2021 aloin tekemään TikTokia ja 20 vapautui. Oliko se vaikeaa, ottaen huomioon, kun eihän meillä linnassa ollut mitään älypuhelimia. Meillä oli ne kongilla, ne kälyiset puhelimet. Oliko se vaikea alkaa tekemään niitä, kun pääsit vekeen? Tai siis, kun sä aloit tekemään niitä? No, ei se vaikeaa mulle ollut. Että mun tuomiot ei ollut niin pitkiä kuitenkaan, että some ja tällainen on kuitenkin ollut jossain määrin tuttua aina, kun ollut välissä siviilissä. Mä olin sellainen niin kutsuttu työrouvipankki, eli mulla toi viimeinen tuomio oli 1,5 vuotta. Niin siinä on aina välillä ollut sitten niin kuin siviilissä. Älypuhelimet ja tällaiset ollut itselle tuttuja. TikTok oli itselle ihan uusi, ja mä rehellisesti sanottuna ajattelin sitä vähän silleen, että se on niin kuin tällainen lasten sovellus. Näin poispäin. Mut houkutteli siihen TikTokin alun perin yksi tällainen nettituttavuus niin kuin jenkeistä. Ja kenen kanssa oltiin juteltu paljon, ihan siis kaveri. Ja itse vaan niin kuin alkoi selittää mulle tästä TikTokista ja sanoi, että mun kannattaisi niitä tanssivideoita sinne alkaa laittaa, koska mulla oli aika erilaisia ne mun tanssit oli. Hän ajatteli, että sitä kautta voisi saada näkyvyyttä sille jutulle. Sä sanoit tuossa, että sä ajattelit, että TikTok on lasten sovellus. Niin mäkin ajattelin alussa. Ja nythän se on kaikkein muuta kuin lasten sovellus. Mutta jos mietitään sun seuraajia, sanoit, että sulla oli 35 000, niin paljon niistä on lapsia, paljon niistä on naisia, paljon niistä on miehiä ja minkä ikäisiä? Siis mulla on 25 000 seuraajaa, niistä on 99% suomalaisia, 77% muistaakseni on miehiä ja ikähaarukka suurin osa on 20-30-vuotiaita. Oletko nimenomaan tehnyt niitä tanssivideoita, tai oot sä niitten ohella myös tehnyt true crime-sisältöä sinne sun TikTokkiin? Mä oon tehnyt ihan päädystä päätyä, että mä en ole niinku halunnut omasta elämästä näyttää vaan yhtä puolta, vaan mä oon tehnyt niitä tanssivideoita, mä oon kertonut sitä mun tarinaa, mun kuntoutumista päihde- ja rikosmaailmasta ja skeittaamisesta ja ihan sitten myös tällaisia komediasketsejä ja mitä kaikkea mä nyt teenkään, että mulla ei ole tavallaan mitään tiettyä aihetta siellä niin kuin monella on ja sehän niin kuin katsotaan yleensä eduksi, että se helpottaa sitä seuraajia ja näkyvyyden saamista, että sä pysyt niin kuin tietynlaisessa aiheessa, mutta itse olen tykännyt tehdä ihan mitä milloinkin, millä päällä sattuu olemaan. Että on tullut muun muassa kommentti, että ikinä ei tiedä, mitä muuta seuraavaksi tulee. Mä haluaisin tietää, että silloin kun teit ensimmäisen ton paljastuksen, tavallaan kerroit sun tuosta taustasta ja muusta, niin pelottiko sua tavallaan, tai olitko valmiiksi varautunut, että voi tulla jotain, miten ihmiset reagoivat tavallaan siihen? No kyllä mua tavallaan pelotti, tai että mä en ollut niin suoraan niitä niin isolle määrälle ihmisiä ehkä kertonut niitä asioita. Mä olin käynyt niitä läpi ääneen jossain niin kuin muun muassa Sörkässä siellä Sörkkäyhteisössä kävi ensimmäistä kertaa niitä
sitä omaa tarinaa läpi ääneen. Eli sellaisessa pienessä ryhmässä muille vangeille vaan. Ja seuraavaksi NA-ryhmissä siviilin puolella. Ja yhtäkkiä sitten niin kuin netissä kertoi siitä. Ja eihän mä tietenkään ajatellut, että mä saan mitään näkyvyyttä siellä tolla lailla. Ja se negatiivisten kommenttien määrä, se kyllä löi kasvoille. Ja vielä enemmän ehkä se, että miltä se tuntui. Mm. Että sitä ei osaa kyllä mitenkään varautua, että miten tuntuu, kun sua tulee niin kuin kasvottomat tällaiset anonyymit haukkumaan ja arvostelemaan. Sitä ajattelee, että sen osaa ottaa ja että se pitäisi osata ottaa ja ymmärtää. Mutta ei sitä tunnetasolla niin kuin ymmärrä. Ja monin tavoin niin kuin pahempaa melkein netissä tuollainen lyttääminen kuin, niin kuin real life. Että mä oon nyt 2 vuotta tehnyt somea. Mulla on edelleen siellä ihan hyvin näkyvyyttä ja kommenttia tulee päivittäin myös sitä negatiivista. Ja nyt vasta alkaa niin kuin osaa olla ottamatta niin kuin itteensä niistä. Et kyllä niin kuin pitkä ja kivinen työ on ollut niin kuin tavallaan tulla immuuniksi sille kyllä negatiiviselle puolelle. Ja se, että tulee paljon enemmän positiivista, mutta ne ei jää niin kuin elämään sinne tunnetasolle. Jep. Eli se on se negatiivinen palaute, mikä jää vaan niin kuin tavallaan voimaan. Mm. Eli ymmärrän, se on vähän semmoinen niin kuin anonyymien kunnon tuommoinen armeija, joka tulee sieltä rytiin. Tiedän kyllä tuossa, mitä tarkoitat siis tässäkin kokemuksessa, niin kyllä sitä paskaa on satanut vuosien saatossa. Ja se on ollut niin kuin aika moista, mutta just se, että koska sitä ei osaa ikinä tavallaan kuvitella, millaista se on tuollaisessa somemaailmassa. Se on siis jotain sanoen kuvaamatonta, ja varsinkin jos siihen ei pysty varautumaan mitenkään tai osaa varautua, niin se kyllä yllättää ja loksauttaa jokaisen suun enemmän tai vähemmän. Joo. Saatko pahempia kommentteja liittyen videoita, jossa sä puhut rikoksista ynnä muut, kun et puhu niistä rikoksista tai sun menneisyydestä? No niin kuin eniten tulee näitä nistikommentteja. Kerran nisti, aina nisti ja niin kuin hapen kuluttaja ja yhteiskunnan loinen. Ja se kaikki liittyy siihen, niin kuin, siihen elämään, mitä mä elin, sitä päihteiden käyttämistä ja rikollisuutta. Mä olin pääasiassa niin kuin päihdeongelmainen ja päihdeongelman takia mä tein rikoksia rahoittaakseen päihteiden käyttöön. Mm. Että mä en itse näe, että mulla olisi sinänsä ollut niinkään rikollinen mieli lähtökohtaisesti, mutta päihteet teki omalla osalla. Ja, että ihan yhtä lailla niihin tanssivideoihin ja näihin muihinkin, niin niihin tulee niitä nistikommentteja nimenomaan. Mm. Skeittausvideot taitaa olla ainoita, mihin ei tule sitten viha. Tai niin kuin kissavideot. Kissoja mulla on kans ja niihin tulee sitten kans välillä vähän sellaista ymmärtämätöntä joiltain tyypältä, mutta ei sekään ole, niin kuin, se ei niin kuin haittaa. Mä haluaisin tietää, nyt kun sä tiedät, millainen tavallaan matka toi some on ollut ja mitä sieltä on tullut vastaan, noi kommentit ja muut, mitkä elää joka päivä enemmän tai vähemmän, niin jos nyt mietit sen, mitä sä oot kokenut, niin tekisitkö vielä uudelleen ton kaiken somen ja kertoisit sen sun kautta? Ehdottomasti tekisin. Se on vahvistanut mua kuitenkin todella paljon, että mä oon lähtökohtaisesti omannut hirveän huonon itsetunnon. Ja somen tekeminen on auttanut todella paljon kasvamaan kokonaisemmaksi. Vieläkin huomaan itsessäni, että minulla on paljon tällaisia piirteitä, mistä en pidä, jotka niin kuin juontuu sieltä huonosta itsetunnosta. Mä teen edelleen
videot itken mielijohteesta ja vähän sellaisella katsomua fiiliksellä. On sellaista riittämättömyyttä ja tällaisia tunteita, mutta nykyään mä sentään tiedostan niitä. Ja niin kuin, kyllä tässä koko ajan niin kuin, kokonaisempi. Ja ehdottomasti tekisi uudestaan. Tämä on tuonut mulle todella paljon hyvää. Tavallaan kaikki, mitä mulla tällä hetkellä elämässä tapahtuu, on enemmän tai vähemmän somen ansiosta. Ja. Asunnot, autot, työpaikat, kaikki on niin kuin tavallaan lähtenyt sieltä, yhteistöitä eri ihmisten kanssa. Kaveritkin tuntuu olevan nykyään niin kuin näitä, jotka on löytänyt tuolta somen maailmasta. Nämä niin kuin päihteitä käyttävät, rikoksia tehtävät, kaverit on jäänyt. Ihan mahtava kuulla se, että se on mullistanut sun elämän, kun sä tavallaan kerrot sen sun tarinan ja voit tarvittaessa olla niin sanotusti vertaistuessa myös muille ja jakaa sen sun kokeman ja se, että miten sä oot hyötynyt ja kasvanut siitä, niin mä oon tosi iloinen sun puolesta. Sä sanoit, että sulla on YouTubessa videoita, etkö niin? Joo. Mikä kanava? Sano, niin, että meidänkin kuuntelijat ja katsojat ottaa senkin haltuun. No, YouTube-kanava on Dippergat, eli sama kuin TikTok. YouTubeen saa vähän aikaa sitten 1000 täyteen. Ja sinne tulee paljon laajemmin tavallaan sitä kontenttia ja niin kuin, voisiko sanoa ammattitaitoisemmin, eli ne on niin kuin pidemmälle editoituja pidempiä videoita, mitä mä teen YouTubeen. Joo. Minkälainen vastuu on sun omasta mielestä, kun julkaiset kaikenlaista tuolla somessa? Minkälainen vastuu, että et glorifioi rikollisuutta ja kama vetoa? Olen tosiaan miettinyt aihetta paljon ja millä lailla se vaikuttaa ja kuinka paljon siellä nuoret lähtee ihannoimaan ja kokeilemaan perässä niin kuin päihteiden käyttöä ja rikollista elämää on aina romantisoitu hirveän paljon ja ne on tietynlaisia ihmisiä, tietynlaisia nuoria, jotka sitä niin kuin romantisoi, jotka sille polulle päätyy ja mä oon asiaa miettinyt ja tullut siihen tulokseen, että se ei millään lailla ole mun käsissä, että kuka siellä niin kuin harhautuu polulta ja nämä sinne joka tapauksessa harhautuu ja asioista ehdottomasti pitää pystyä puhumaan, että nimenomaan se hyssyttely ja puhumattomuus saa niitä ongelmia aikaa. Mieluummin mä kerron sitten mun kokemukset, että mitä on käynyt, niin joku toinen voi sitten välttää. Mutta joo, mulla ei ole enää kysyttävää tähän. Onko sulla Marianne kysyttävää? Nyt ei tule heti mieleen. Tästä oli aika paljon aiheeseen liittyen juttua. Joo. Ja kiitos sulle, hei Panu, että suostuit haastatteluun. Ja jos tuut Helsingissä käymään, tai kun tuut Helsingissä käymään, niin ota yhteyttä, niin mennään sinä, minä ja Marianne tuonne Raivoomoon ja vedetään tavaroita vähän mäsäksi. No niin, joo, ehdottomasti. Tehdään siitä videoa ja jos haluat, niin voit laittaa sen sun YouTube-kanavalle. No niin, joo, ehdottomasti. Joo. Kiitos kutsusta. Joo, ei mitään. Hei, kaikkea hyvää sulle, Panu, niin lopetetaan tähän. Joo. Kiva. Kiitti. Moi moi. Moi. No niin, Marianne, oli aika mielenkiintoista kuunnella. Kyllä. Mitä hän sanoi tästä mielenkiintoista ilmiöstä. Joo. Ja mehän laitetaan myös inserttinä mun ja Mariannen TikTok-live tässä. Ottakaa muuten molempien TikTok-haltuun tuossa ja Instat ja kaikki muutkin. Tykkää, mitä kommentoi, jaa. Kyllä. Niin laittakaa myös sinne, että minkälaista kontenttia te haluatte, että me tehdään TikTokissa. Ja haluatteko, että me pidetään enemmän yhteisliveä Mariannen kanssa? Voidaan sielläkin haastatella jotain tai ottaa live-lähetykseen joku, vaikka katsojakin, mikä siinä. Ilman muuta otetaan. Ja voitaisiin ottaa, eikö siinä kuinka monta siihen saa? Vaikka kuinka monta, otetaan joukkio. Niin, nyt ettei me ihan sekaisin. Kaikki vaan mukaan. Jep. Joo. Erilainen elämä.
Niin että kun on erilainen elämä, niin kiinnostaa, mikä siinä sitten, kertokaa. Ja sama tausta mun kiehtoo tämä. Rikolliset on usein karismaattisia. Okei. Okay. Sä muistat, mitä, jaa, mitäs mä kävin just siellä, okay. Sori, menee ohi nämä. Tykkään lukea siitä ja opettaa, että ei kannata lähteä sille tielle. Joo, no se on hyvä. Jotkut sanoo, että erilainen elämä kiinnostaa. Onko sitten itse rikokset vai onko se kaikki, mitä pyörii rikoksen ympärillä, mikä liittyy siihen elämään, vai mikä se on? Laittakaa kommentteja ja laittakaa kysymyksiä. Nyt on hyvä mahdollisuus kysyä sekä Mariannella että multa kysymyksiä. Te pääsette ikään kuin haastattelijoiden rooliin. Veikka on halunnut kokeilla, millaista se on. Niin että tarkoitatko, Chapo, että kokeilla sitä etäältä kirjojen ja äänikirjojen ja podcastien kautta vai? Että pääsee kokemaan sitä turvallisella tavalla. Mitäkö se on? Linnaelämä on myös mielenkiintoista kuultavaa. Okei. Okay. Mitä sä haluaisit tietää linnaelämästä? Nyt olisi aika hyvä mahdollisuus kysyä. Anna tulla vaan. Mulla on valitettavasti jonkun verran kokemusta siitä. Jos on kysyttävää, niin nyt saa kysyä. Mutta joo, aika mielenkiintoinen tämä. Toivottavasti tekin tykkäsit tässä jaksosta. Ja laittakaa tilauksia, laittakaa tykkäyksiä, laittakaa kommentteja, laittakaa jakoon video, niin muutkin pääsee näkemään tätä. Onko sulla vielä tästä ilmiöstä mitään sanottavaa? Ei, ehkä me käsiteltiin tätä aika hyvin. Kyllä. Ja te, jotka teette tämän kontentin, niin tehkää sitä hyvällä maulla. Kyllä. Te, jotka seuraatte tätä kontenttia, siis ne, jotka tekee näitä, niin muistakaa, että kaikki ei ole siltä, miltä näyttää. Ottakaa selvää asioista, koska ei se rikollisuus ole siistiä. Siinä ei ole mitään glorifioimista. Mm-hmm. Se aiheuttaa paljon tragedioita monelle ja paljon surua monelle sekä uhreille, uhrin omaisille, tekijälle, tekijänomaisille, yhteiskunnalle ylipäätänsä, niin ei siinä ole mitään hyvää lopputulosta. Toivottavasti ainakin me ollaan saatu se sanoma selväksi teille. Yes. Ensi jaksoon. Ensi jaksoon. Kiitos taas Marianne, että olit hostaamassa mun kanssa ja kiitos teille, jotka olette katsomassa ja kuuntelemassa. Good. Moi moi! Moi!